Terveisiä Mäntyharjulta. Nyt olisi tarkoitus tehdä 2 yön bikepacking-retki Repovedelle ja takaisin. Mä tulin junalla Mäntyharjulle ja nyt mä venailen täällä Paulusta, Riinaa ja Andreita. Eli homman nimi on Social Bikepacking. Vihdoinkin jotain seuraa. Ei tarvii ihan itekseen jutella viikonloppuun. On tosi fiiliksissä, että pääsee porukalle retkelle. Muu seurue tulee autolla ihan just tuohon viereiselle parkkipaikalle. Siellä näköjään on hyvin synkronoitu. Mulla oli VR tuttuun tapaan myöhässä, niin me oltiin melkein samaan aikaan täällä. Seikkailu alkakoon. Paikallisesta löytyi vähän ukrainalaista alkoholiton bissejä. Pakko oli tarttua tilaisuuteen. Tämmönen setti. Tänään viimeksi mä olin täällä 2 vuotta sitten täysjousto maastopyörällä. Tällä kertaa mennään gravelilla. Grizzly. Moro! No moro! Mitä ei? Teillä on kunnon kiesi täällä. No meillä on tällainen... Hei, porukka on koos. Mikä meillä oli matkasuunnitelma? Mennään Pitkäjärven laavulle. Pitkäjärven laavulle tänään. Luulot pois heti alkuun. Ai. Kaivo. Nyt on kyllä. Tässä on ikuinen lätäkkö. Vähän mutaa. Ei pahasti. Sitten tulee tää yksi lemppari osuuksista, niin tää kallio, Jäkäläkallio. Mä tykkään pimeällä laittaa myös kypärää lampuun, koska sitten tulee niinku näkee sen mutkan taakse vähän paremmin. Tässä mä heitin lipat viimeksi. Polvi osui kiveen. Polvi. Joo. Pitkäjärven laavu olisi siinä. Sitten vaan kaikki valot pois. Jep.
Moi, tervetuloa Resupekan Halkopinoon. Reality talk show kuumista aiheista. Joo, tässähän on tärkeää se, että ei lähdetä ottaa niinku mitään tällaista vauhtia sen kirveen kaava. Tehdään tämmönen ihan pikkunen napaus vaan siihen, niin siinä se on näin. Onko kouluja käyty tätä varten? Kyllä, tätä vuosi opiskeltiin tätä haluhakkuuta. Vegaanisia kananuketteja aloituspalaksi. Kova. Vegaaniset kananmunat. Jep, vegaaniset kananmunat. Hei. Chili riipsis. Piu. Sko. Andreen päivä. Että hei, Kampiapina, tää on tätä vähän parempaa kokkailua. Kiitos. Jännä nauttii luonnosta ja Niin, ollaan läsnä. elävästä tulesta ja toisistaan. Ja... Niin. Kuis muuten? Se on jotain sanottavaa. Tekee hyvä. Pitkäjärven laavu. Seurue kiittää. Nyt lähdetään kohti Olhavaa. Hei, otetaanko uusi ryhmäkuva, kun mä vaan aamupöppörössä deletoin näköjään edellistä. Kuvettaja halko vastaan halko. No niin, sitten aloitellaan toista retkipäivää. Onks tää nyt pääpäivä sitten? Totutusti ylämäellä aloitetaan, joo. Täällähän meillä olikin jo Andre valmiina. Ihania siirtolohkareita. Täytyy kyllä sanoa, että pitkästä aikaa nukkui noin hyvin retken ensimmäiseksi yöksi. On meikäläisen sellainen painottava vaikutus. Niin kyllä se Andreen saha siellä vähän käynnistyi, mutta kyllä siihenkin sitten tuurittauduttiin kivasti. Mahtavaa vaihtelua olla kyllä porukalla retkellä. Saatan tulla toiste. Me tehdään joka päivä. Joku ottaa vastuun ruokapuolesta, niin sekin on ihan hauska lisä tähän retkeen. Olkoonkin miten pieni 30 milliä jousto, mutta kyllä tää vaan kummasti jeesaa tää etujousto tässä touhussa. Nouseeko? Nousee. Kyllä tällä jälkikäteen ajateltuna niin tuntuu kyllä aika hurjalta se yhden yön ajot viime kerralla. Nyt on kyllä reittiä parhaimmillaan. Pakko olisi ollut tämmöstä, niin ei olisi kyllä ollut ongelma. Niinpä. Ei ollut. Nyt tulee muistaakseni pitkospuupätkä kohta. Nyt alkaa taas vettä ropisemaan.
kyllä on piktoreskia. On todella kaunista kangasmetsää kyllä. Päivän sää, vettä sataa ja ketään ei. Ai. Alamäessä Andre pääsee vähän laskeen lujempaa, koska maastopyörä, varmaan myös taidot osittain saattaa vaikuttaa asiaan. Ai. Nyt oli. Sattuko pahasti? Ei. Ja reissun ensimmäinen flätti. Ja vielä täydellinen flätti. Kaikki pois niin paikalta. Ultimaattinen retkeily. Kokemus. Tyhjä eturengas ja kaatosade. Muistakaa sisuri. Joo. Pientä teknistä. Okei. Muistakaa lapset, kantakaa sisuria, paikkasarjaa, pikaliimaa, äiti ja nippusiteitä mukana. Niin ei tapahdu tällaista. Äiti on optionaalinen. Siellä on tommonen leveämpi retkipyöräsisuri, joka on vaan pumpattu täyteen. Niin jokainen. 3247. 47, 2.6. 2.6 sisään. Vähän Ja se on täys. Joo, tää on niinku... Joo. Eli hätävarana tämmönenkin toimii. Mä itse opin juuri uutta kyllä. Joo, sama. Nyt niinku tulee vettä oikeesti. Nyt ei tulee. leikitä. Joo, ei leikitä. Hyvin näyttää toimivan tässä maastopyörässä toi meikäläisen sisuri. Et se on ihan hyvä homma. Mutta seuraavaksi sisuri mukaan. Muistakaa. Tässähän alkaa päästä ihan reissufiilikseen. Sateinen kesä 23. Nyt on niinku tahko, falling leaves, repovesi. Sateinen kesä. Vai voidaanko sanoa, että on kesä, jos on syyskuun 30, mutta sateinen kausi. Maisemat on mielettömän hienot täällä. Vaikka keli on sateinen. Ihan kun mä olisin sanonut, että just viikko sitten Pajulahdessa Falling Leaves ajoissa. Jarrujen kuoro laulaa iloisesti. Ai. Kauheat paineet. Tuo kamerat tuossa ylämäessä päällä. Tää on vähän kuin kepu, että heti kun tulee semmoista kivaa, niin sit lyödään taas naama. Ai. Veden pitävät sukat. Tänä aamuna ne meni ensimmäistä kertaa jalkaa ja täytyy sanoa, että tänään jos koskaan niin
Ne palvelee kyllä erittäin hyvin. Ei tunnu yhtään semmoista ikävää lipseläts vetistä ja kylmää oloa jaloissa niin kuin vaikka viikko sitten samoissa olosuhteissa. Toimii tosi hyvin. Sitten aletaan taas nousee. Nousu. Kyllä tavaraa on tossa nokalla nyt. Näissä ylämäissä sen huomaa. Onneksi kohtaan mun lounas, niin saa vähän tiputettua painoa myös etupussukasta. Matkoslampi lähestyy ja teknisyys sen myötä. Oho. 3/4. Metsää on nyt taas hoidettu. Ja jarrut auki vaan. Ei. Aurinko. Oikein tervetullut aurinko tähän väliin. Vaikka on kamat määräkinä, niin tulee hyvä fiilis. No niin, tässä on sitten luvassa perunamuusia, herneproteiinia ruskea kastikkeessa, pikkukerma silmällä. Sitten päälle laitetaan vielä ripaus kuivattua sipulia ja totta kai puolukoita. Muusia tulee. Vähän uimassa ja Laitatko on kuiden iken. No niin, Matkoslammella safkattu, kuivattu kamoja. Seuraavaksi on suunnitelmana lähteä käymään Olhavalla Pauluksen ja Riinan kanssa. Andre ei uskalla tuolla varasisurilla lähteä rymistellä, joten hän jää tänne ystävällisesti vahtimaan leiriä ja meidän kamoja. Niin voidaan sitten rymistellä vähän lujempaa, kun ei ole noita laukkuja. En sano ilta-aurinko, mutta iltapäivä-aurinko. Mut itellä ei ainakaan niinku mitään väliä ajetuilla kilometreillä vaan. Oi oi oi. Monta kertaa fiilistellyt tämänkin kesän aikana, että pääsis ajaa radan vartta, niin nyt sitä pääsee. Ei hyvää syyskuun viimeistä päivää muuta. Tää haittaa ajella. Täällä tulee kaiken näköistä jännää vastaan näköjään. Hei, kyläkauppa. 24H auki. Pienin kyläkauppa, jossa olen itse koskaan vierailut. Ja periaate on maksa mitä haluat. Ota mitä haluat, maksa mitä haluat. Kaikilla tuloilla ostamme lisää tuotteita. Miten hieno meininki. Täältä siis löytyy mausteita, jätskiä, kirjoja,
kuivamuonaa, karkkia tai jotain leluja. Mut valitettavasti nykyaikana, kun oikeata rahaa ei tuo enää oikein käytettyä, niin nyt ei voi oikein maksella, kun ei näkynyt tommoista mobile pay vaihtoehtoa. Mutta oikein käymisen arvoinen paikka tää kyläkauppa ja Nuolniemi nimellä löytyy somesta. Mun pitää lähettää toi teidän kuva tänne. Päästä Hall of Fameen. Morjesta, morjesta. Moi. Oi, että kun heillä on koko koira, kun on niin kivaa. Tämähän on tän homman suolaa, että aina kun sit vähän homma rönsyilee, niin sit tulee jotain muuta kivaa aina tilalle. Hei, kivaa päivää! Moi moi! Samoin! Samoin! Moi moi! Törmättiin tuossa porukkaa Morva Gravel ja heillä on tämmönen ajatus, että huoltoauto seuraa, joku aina piirtää reitin ympäri Suomea ilmeisesti kerran vuodessa, kohkö. No anyway, huolto seuraa perässä. Voit vaihtaa kuivat vaatteet halutessasi huollossa jne. Tosi mahtava idea ja kiva, että törmättiin. Hyviä kilsoivaa Morva Gravel. No niin, nyt ollaan Repoveden kansallispuiston tässä Saarijärven parkkipaikalla. Siellä ollaan kiipeilemässä taas. Hei, terveisiä Olhavalta. Aina yhtä vaikuttava kallio jyrkänne. Täällä on aika paljon muitakin ihmisiä totta kai, koska lauantaita vietetään ja kaunista ruskaa aikaa, niin miksipä ei olisi. Mutta hyvä, että päästiin tekemään tämmönen iltapäivälenkki tänne. Kiitos vaan Andre, kun jäit sinne vartioimaan meidän leiriä. Ja on se kaunis luontokappale tämä. Loppupäivän sateet on toivottavasti lusittu. Pidettiin vähän sadetta tässä Olhavan kallion alla. Aurinko paistaa, vettä sataa. Kaunis päivä. Ja nyt jatketaan takas kohti perusleiriä. Eli Matkoslammen laavua ja saunaa. Tässä on molemmin puolin näitä kulotuskokeiluja. Ui! Tukkipinon hinta on kova välillä. On se ihanaa, on se ihanaa. Vapaus voittaa nopeuden
mut nopeus voittaa hitaus. Aksaus vetilot. Vai aina mun ajaa mökkitie. Tää on tämmöstä rehellistä viskaria kyllä. No morjesta pöytää. Nyt on erittäin hyvää. Ja mitäs muita maneereita ihmis? Tervetuloa Peesiin. Tervetuloa Peesiin. Ja tervetuloa Tarakalle. Laittaisin melkein tän reissun kivoin osuus nyt tässä. Tällä hetkellä. Kaunis pelto siinä avautuu. Muutaman kurkiauran. Tuohon voisin tilata huilimaan vielä. Tarjoilija naamassani on hirvikärpänen. Pauluskin siellä luikertelee kuin käärme jokaisen kiven välistä. Sihinä vain kuuluu, mutta onneksi ei renkaasta. Ja sitten turpa kiinni peksi. Vitsi, et on kivaa. Ai. Olipa kivaa. Kiitos hei iltalenkistä tai iltapäivälenkistä ja iso kiitos Sauna Tontolle, joka on pitänyt täällä leiriä pystyssä. Päivä on jo vähän kääntynyt iltaan, mutta kuitenkin päivällistä syödään sit seuraavaksi. Katsotaan, kurkataan tonne Pauluksen päivä. Mitäs täältä löytyikään? Täällä on revitty tofu. Sitten mä laitoin mamanuudeli, voita ja vähän chilimyöhnää. Sitten siellä on tomski, tikka masala mausteseos ja nämä vähän suolapähkinöitä ja sanas mä mamanuudelit jo. Nyt sanoin. Ei muuta. Terkku ihanaa, nami. Kiitos. Ei voi niinku liikaa hehkuttaa tätä Matkoslavven saunaa ja laavua, koska nämä on aika harvassa näin eteläisessä Suomessa tämmöiset niinku mitä ei tarvitse varata erikseen, vaan tänne voi vaan tulla, mikä on mun mielestä ihan käsittämättömän upea juttu. Ja tää laavu on itsessään tosi hyvä, iso, tuo sauna, tuo pieni lampi. Erittäin hyvä. Muuten tosiaan nukkumassa teltassa tarpin alla. Tykkään nukkua laavussa. Laavu on paras paikka nukkua mun mielestä. Jo tässä vaiheessa iso kiitos matkaseurueelle. Paulus, Riina, Andrei. Todella hyvää vaihtelua tällaiselle erakkoretkeilijälle. Nyt hyvää yötä huomiseen. Oikein hyvää huomenta. Woke up like this. Hei, pikku selvennyksenä vielä. Sen verran pitää vielä selventää, jos joku katsoo pahalla, että me tultiin vaan tänne ja vallattiin koko alue ja minä nukun nyt tässä laavussa, niin ei. Vaan mä katsoin tonne aika myöhään iltaan asti. Että okei, nyt näyttää siltä, että tänne ei ole tulossa ketään muita majoittumaan tänään. Eli me ollaan mestan ainoat. Joten siinä vaiheessa mä ajattelin, että okei, mä en laita telttaa. Mä majoitun laavussa. Mä en oo kenenkään tiellä täällä. Niin tämmösiä kannattaa myös miettiä. Mikäs tässä? Mä oon vielä puoliksi makuupussissa. Laitoin vähän rotsiin niskaa. Aamuvedenkeittoa tossa. Ai.
No niin, viimeinen retkipäivä startattu fillareiden kanssa. Ajetaan nyt näitä teitä, ei polkuja pitkin, koska meillä on tämmönen yksi eturengas potilas täällä, niin pitää ottaa vähän varovaisemmin loppumatka. Paljon meillä on kilometrejä vielä Mäntyharjulle? 624. Joo. Ja teitä pitkin mennään. Polut on nyt tältä erää nähty. Mennään Mäntyharjulle. Seurataan tuota valkoista viivaa loppumatka. Koska Andreella on toi pyörä aika huonossa kunnossa, niin mennään nyt tätä päällystettyä tien reunaa. Hei hei! No niin, Mäntyharjulle saavuttu. Andreella ei valitettavasti pyörä kestänyt ihan maaliin asti. Jäi tonne tien reunaan. Me jatketaan tässä Pauluksen kanssa kohti paikallista pizzeriaa ja Riina lähtee hakemaan Andreen sitten tuolla pakulla tuolta tien reunasta. Täällä alkaa olla aika pikkuhiljaa niinku homma niin sanotusti paketissa. Dadaa! Reissu on saatu päätökseen. Muu retkikunta lähti jo tonne kotimatkalle, pakkas pyörät pakuun ja lähti tien päälle. Mä odottelen täällä Taidekeskus Salmelalla vielä perhettä, joka tulee noukkiin mut kyytiin ja me jatketaan sitten kotimatkaa myös. Iso kiitos retkikunnalle. Toivottavasti jossain vaiheessa päästään ottaa uudestaan. Ja iso kiitos sinulle, kun katsoit tänne asti. Nähdään seuraavalla videolla ja moikataan, kun pyöräillään.